Tervehdys! Tervetuloa Turun yliopiston kasvitieteelliselle puutarhalle ja tämän luonnollista kemiaa videosarjan pari. Katsotaan tällä videolla hyvänä, mitä nämä uudet kasvikyltit käytännössä sisältää. Täällähän on oikeassa reunassa varsinkin kaikkein uutuusarvoisin asia, tällainen kemiamittaristo, mikä kertoo jotain mielenkiintoista jokaisen lajin kemiasta. Ja tämä on sillä lailla aika oleellista, koska nämä kasvithan on vähän niin kuin luontoäidin lääkekaappi omalla tavallaan, koska ne kaikki valmistaa kemialliseksi puolustukseksi erilaisia kemiallisia yhdisteitä. Ja niitä sitten taas toisaalta ihminen on oppinut ajan saatossa käyttämään lääkeaineina. Esimerkiksi reseptilääkkeistä, mitä me apteekista haetaan, niin noin puolet käytännössä sisältää luonnosta alun perin lähtöisin oleva vaikuttava yhdiste, jota ihminen on voinut muokata sit edelleen, jotta siitä on tullut vielä parempi lääkeaine. Ja kasvejahan ihmiset syönyt käytännössä joka päivä, eks vaan? Mutta käytännössä tietenkään ne kaikki kasvien yhdisteet ei ole lääkkeitä, mutta niillä saattaa olla jotain muita ihmistäkin hyödyttäviä ominaisuuksia. Mutta käydään vielä ennen kemiaa, niin käydään läpi tämä perinteinen tieto täältä kyltin vasemmalta puolelta, mikä on tavallaan niin tosi hyvä tietää, vähän niin kuin jopa yleissivistävääkin. Eli jokaisen lajin nimi suomeksi ja myöskin latinaksi. Et valitettavasti näillä eksoottisilla kasveilla kaikilla ei ole suomenkielistä nimeä, eihän ne kasvakaan edes Suomessa. Ja silloin pitää tähän latinankielisen nimeen tyytyä. Ja latina käytännössä kaikilla kasvitieteillä, niin se on se yhteinen kieli kuitenkin. Sitten kun näitä latinankielisiä nimiä täällä kattelee, niin totta kai näyttää jonkun mielestä aivan hebrealta. Mutta sitten kun näitä oppii tulkitsemaan, että mitä se merkitsee, niin nämä nimet on aika informatiivisiakin. Eli tämähän on kaksiosainen tämä latinankielinen nimi, lajinimi, mutta se etuosa kertoo käytännössä näiden kasvien suvun. Ja se on ihan päinvastoin, mitä sitten ihmisillä, ainakin suomalaisilla, niin käytännössä toi nimen loppuosa kertoo suvu, niin kasveilla se on etuosa tästä latinankielisestä nimestä. Kasveilla sitten taas tämä nimen loppuosa, niin se voi kertoa jotain siitä kasvin ulkonäöstä, tai siitä kasvupaikasta, kasvutavasta, tai siitä, että kuka ne alun perin on löytänyt. Eli se kasvin löytäjän nimi saattaa näkyä siinä latinankielisen nimen loppuosassa. Eli pikkasen kannattaa opetella näitä nimiä tulkitsemaan, niin samalla voi oppia näistä kasveistakin jotain uutta. Samalla kannattaa vertailla täällä myöskin saman suvun eri lajeja toisiinsa, koska ne saattaa olla kemiallisesti niin hyvin samanlaisia tai toisaalta sitten taas hyvin eri puusta veistettyjä. Vähän niin kuin ihmisillä taas, että joka suvusta varmaan löytyy se musta lammas, löytyy se valkoinen lammas, eks vaan? Eli täälläkin voi vähän katsoa, että jostain kasvisuvusta, niin mikä nyt sattuisi olemaan leikkimielisesti vaikka tällainen 6 L:n kasviylioppilas, noin kemiallisesti ajateltuna. Sitten kun suvusta on saanut aivan tarpeekseen, niin kasveilla yksi askel suvusta ylöspäin on kasviheimo. Ja kasviheimo löytyy täältä kyltistä vasemmasta yläreunasta latinankielellä ja suomen kielellä. Ja täällä heimon sisälläkin voi olla tosi mielenkiintoisia samankaltaisuuksia kasvilajien välillä, vaikkei ne samaa sukua kuuluiskaan. Eli kannattaa olla valppaan täällä, hei. Kannattaa vertailla näitä kylttejä. Täältä voi löytyä tosi mielenkiintoisia kemiallisia samankaltaisuuksia. Sitten täältä kyltin alaosasta löytyy myöskin tieto siitä, että mistä nämä lajit on kotoisin ja toisaalta koska ne on tänne istutettu. Ja vielä tärkeämpi tieto oikeastaan on se, että on ne elinvoimaisia, onko ne uhanalaisia. Eli onko ne vaarassa kuolla vaikka sukupuuttoon. Koska joka vuosi kasvilajeja kuolee sukupuuttoon, jopa semmoisia lajeja, että ihmiskunta ei vielä tiennyt niiden lajien olemassaolostakaan yhtään mitään. Tarkoittaa käytännössä sitä, että me menetetään kemiallista monimuotoisuutta ennen kuin me edes tiedetään sen olemassaolosta. Eli menetetään eikä tiedä, mitä menetetään. Ja just tämän takia näiden lajien, sukujen, heimojen kemiaa olisi tosi tärkeää niin tutkia mahdollisimman tarkkaan, jotta me tiedettäisiin, missä tavallaan kaikki hyödylliset yhdisteet täällä kasvisukupuussa sijaitsee. No valitettavasti siitä seuraa aika usein se, että niitä lajeja käytetään liikaa, ne saattaa sitä kautta kuolla sukupuuttoon. Kun järkevämpää olisi se, että suunniteltaisiin järkevällä tavalla se kasvien hyötykäyttö ja kasvien suojelu, käsi kädessä tietenkin. Ja kasvitieteelliset puutarhat on tässä kohtaa niin aivan keskeisessä roolissa, koska täällähän näiden lajien kemiaa voi tutustua ilman, että täytyy matkustaa maailman ääriin. Toisaalta täällä voidaan myöskin näitä lajeja suojella
jolloin voidaan niin pitää huolta myöskin näiden lajien tosi harvinaisesta kemiallisesta koostumuksesta. Kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa kasvitieteellisiin puutarhoihin vaikka lomamatkojen yhteydessä aina kun se on mahdollista. Toisella videolla mä kerron lisää näitä kylttien kemiamittareista. Kannattaa sekin katsoa läpi, niin saa näistä uusista kylteistä kaiken irti. Moikka! Nähdään!